No moi. Vildu on juuri lähdössä töihin ja Janski torkkuu. Miksi sä hänet torkut? Ei sun kannata torkkua, kun sun kannattaa nimenomaan nukkua. Se on vielä paljon vähemmän aikaa toi palkin täyttyminen nukkumalla. Vinkki ihmiset, jos ette ole sitä tienneet. Mäkin tiedän jotain tästä pelistä. Sun pitää tehdä läksyt. Aina pitää tehdä läksyjä, kyllä. Mä lupasin, että lauantaina, kun tänään on torstai, niin Jannelle lähdettäisiin etsimään vähän seuraa. Katsotaan, mitä löydetään. Ehkä pelkkiä kavereita, ehkä jotain muutakin. Ai, tää ihmispiirros on valmis. Mä en osannut tajuta tuosta, että se oli noin upea. Taas kuului joku on surullinen. Miksi olet surun? Se on yksinäinen. Ei. Lohduttoman yksinäinen mieliala on 16 tuntia. Moi ei, Roope. Kutsu hengailemaan tälle tontille. Ilari. Mä olisin halunnut Lauran kylään, mutta Ilari, tule kylään. Mä saat läksyt tehtyä. Tuo pöytä katoaa, jos mä menen näin lähelle. Jännä. Noi. Ilari! Ilari tulee tuossa tuokiossa. Loistavaa. Okei. Okay. Sieltä se tulee. Moi! Kutsu sisään. Mitä kuuluu? Tää on kivan näköinen tää tyttönen. Ei ole postia. Väsyttääkin kyllä. Moi. Vitsaillaan kannan takapuolesta. Ei se nukahti vissiin hetkeksi. Itse varma. Kotiläksyjen valtias. Kerrotaan uskomaton tarina. Ja sen mä haluankin tehdä. Jutellaan leluista. Pelleillään. Siterataan piirroshahmoja. Ymmärrä, miksi aina konekirjoitusvinkkejä. Kuinka moni lapsi haluaa konekirjoitusvinkkejä? Kertokaa ihmiset siellä, jos laskette itsenne lapseksi, niin haluatteko konekirjoitusvinkkejä? Halaa. Ei teillä niinku... Ystäväpalkkikin on noin matalana. Siteraa piirroshahmoa. Hauska. Tee pilaa aikuisista. Kerro kuvittelujuttu. Ehkä te pärjäätte hetken itsekin siinä sitten. Äsken hiittelee tuossa itsekseen. Ihan hyvä. Komedia. Suunnittele pitkä esitys. Ui! Mä oon pelannut 24 tuntia. Pelottavan kauan. Okei. Vildy tuli kotiin. Mikäs tilanne Vildyllä? Mee käymään hoitamassa nuo asiat, ette taas pissaa housuus. Kai ihmetyyppi. Synnytyksen kysymysmerkki. Mielenkiintoista. Syntyyköhän meidän lapsi jo tässä jaksossa? Voi kun mä niin toivoisin, että se olisi tyttö. Mä haluan tyttölapsen, kyllä. Jäske on nälkä. Käy syömässä ja sen jälkeen sitten sitä komediataitoa hiot. Janne, sun on ruvettava myöskin korjailemaan asioita, koska Janski ei ehdi hoitamaan kaikkia. Sä voisit kokata jotain. Onko tää sun eka ruokas? Ehkä juustomakaronia. Tehdään juhlakoko. Juhlakoko. Okei, okay. Toi nukkuu. Hyvä. Joo. Tää on vähän niinku eessä tää pömpeli. Mä voin sitä oikein kauemmaksikaan siirtää. No niin. Loistavaa meininkiä, mutta tukala olotila.
Mene nukkumaan siitä. Lotossa voittaminen oli komediaesitys nyt sitten Janskilla. Joo, syö vähän jotain ja sen jälkeen tuut sitten vielä hiomaan. Lainaa Vildyn konetta. Komedia. Kirjoita vitsejä. Mä en tiedä, mikä noista on tehokkain komediataidon kehitysjuttu, mutta... Janne voi keskustella pelistrategiasta. Selvä. Te kumpikin tarvitte seuraa, niin jutelkaa siinä sitten keskenänne isä ja poika. Onks tehnyt lisätehtävät, mikä sinä oot, Janne? Et sä oot tehnyt edes läksyjä! Hei! Hommiin! Hei, Vildy synnyttää! Apua! Apua! Missä Vildy? Hei, paikka! Paikka! Synnytä vauvosairaalassa. Noni. Kumpi tulee? Mitä veikkaatte? Kirjoittakaa äkkiä kommentteihin ennen kuin katsot pidemmälle. Tyttö vai poika? Tyttö vai poika? Tyttö vai poika? Tyttö! Yes! Mahtavaa! Tätä mä oon odottanut. Ja mä tiedän nimen jo. Siellä on ehdoteltu mulle aika paljonkin erilaisia nimejä, että mikä voisi olla hyvä tyttö vauvan nimi, mutta sori, mä tiedän tälle. Mä oon tiennyt tälle jo nimen pitkän aikaa. Minna. Mä voin paljastaa, että mulla ja Janskilla on yksi yhteinen tuttava nimeltä Minna. Joten sen takia Minna. Missäs? Siis Janne sai niinku Minnan tänne huoneeseensa. Ehkä me siirretään se tänne ihan oikeaan paikkaan. Toho. Ai että. Vihdoin ja viimein. Kauan odotettu tyttölapsi. Oot kyllä suloinen. Kujerra. Ruoki. Imetä. Oi, sekin on ihan innoissaan. Yes. Janski on niin keskittynyt. Onko sä edes huomannut, että sulle syntyi lapsi? Et varmaan. Hanki se sun komediataitos niinku täyteen ensin. Ja. Yksinäinen. Ai ei. Janne sai justiin tehtyä läksyt, mutta ei saanut vielä lisätehtäviä. No, mutta se taisi olla 10 oppilas jo, niin ei se haittaakaan. Hei! Ei, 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 koulu. Oi että. Siinä meidän Minna. Aivan ihanaa. Hei. Wow. Esittele Simille Janski. Noniin. Opettajan on lähdettävä luokasta hetkeksi puhumaan erään vanhemman kanssa. Janne saa sillä aikaa johtaa luokkaa. Noudattaako hän opettajan tuntisuunnitelmaa vai keksikö hän luokkakavereidensa kanssa jotain helppoa ja kivaa? Se on Janskin poika, joten se keksisi helppoa ja kivaa, mutta se on Janne. Se noudattaa suunnitelmaa. Okei. No, ihan hyvin meni kuitenkin sitten. Apua! Kun Robin menee tunnille, hän muistaa yhtäkkiä, että tänään on aikajana tehtävän palautuspäivä, ja tehtävä olisi pitänyt aloittaa jo viikkoa sitten. Hän silmäilee opettajan pöydällä kasvavaa paperipinoa, vain muutama minuutti kaksin yhden paperin kanssa riittäisi. Yrittääkö Roope kopioida luokkakaverinsa paperin vai tunnustaako hän totuuden? Tunnustaa totuuden. Jes, me saatiin lisää aikaa. Oi! Janski oli ihan innoissaan. Hei, sun mies on yksinäinen, sun pitää jutella sen kanssa. Jutteleminen tarkoittaa siis intohimoista suudelmaa. Tämä rakkauspalkkikin on laskenut. Ollaan vain kyyhkyläisiä. Mä haluaisin kertoa tuhman vitsin jostain syystä. Olen viekoitteleva. Hauska. Kerrotaan tuhma vitsi. Oi, sillä on ihana norsupehmo lelu tuossa. Ai että. Okei. Mietin tässä, mikä on näiden
tilanne. Jaski alkaa työt tänään. Eiku mullakin alkaa työt. Kyllä me laitetaan vaan Jaski. Mikä toi on? Tulevan vanhemman paniikki! Uusi vauva saapuu pian! Hyvin pian saapuu kyllä. Ei se olekaan kuin tuolla. Joo, hei, tuu kirjoittamaan, koska mä haluan sulle ylennyksen. Hei, älkää nyt jutelko enää. Ei! Mä klikkasin kahdesti. Komedia, kirjoita vitsejä. Hyvin keskittynyt. Mielenkiintoisen näköinen Janski. Mitäs värjätäkö Janski hiukset? Ei se on noin vaaleet. Lapsi huutaa. Ruoki. Imetä. Vaihda likainen vaippa. Keinuta. Juttele. Jälleen luontaa silmo investynyt tähän. Siis mitä ihmettä? Mä en luovuta. Sen paikka on tuossa. Okei. Yritän nyt saada se taito valmiiksi. Meinasin siis viedä nämä treffeille tästä, mutta... Sä haluaisit tehdä huonekalun. Meidän on kyllä ehkä pakko hankkia Janskien puutyöpenkki. Paljon semmonen maksaa? Puutyöpenkki. Tuolla. Noin, nyt sillä on semmonen. Janne on 10-oppilas. Roope on 7-oppilas. Voi ei. Okei. Roope, meidän pitää saada susta kyllä parempi. No hyvä, sä oot jo opiskelemassakin siellä. Ja sä nukut, torkut siinä. Nuku ihan kunnolla siinä niin kuin vanhempien sängyssä. Se voi olla parempi sänky. Se ei suosion haku jutun. Okei. Hei Janski, töihin. Ja nyt siellä on ainakin niinku kaikki valmiina tossa, että ehkä se saa ylennyksen tänään. Se olisi hienoa. Sulla on nälkä. Sä oot jo siellä hoitamassa itseäsi ihan hyvin. Kunhan saat syötyä, niin... Niin. Kelataan ensin vähän, koska mä en halua keskeyttää tuota syömistä. Mä mietin... No eikö me tehdään sitä Minnasta sitten pian. Sitten mä mietin, että jos me oltaisiin tehty Roopesta semmonen, mutta eikö se on Minnan homma sitten soittaa pianoa. Kyllä. Ai että, tätä mä oon niin oottanut. Tyttövauva. Ihanaa. Ihan innoissani. Hei. Laura juoksee ohi. Ihme kävelytyyli sulle. Okei, sä oot ihan älyttömän törkyinen tapaus. Me äkkiä pesulle siitä. Ja huomenna me mennään sitten niin kuin johonkin. Se ei ole tässä jaksossa vielä, koska meillä ei ole tarpeeksi aikaa, joten sä voisit hankkia jotain ruokaa. Näköjään komediataidon hankit juuri. Tee punnerruksia. Missä sä oot? Ai sä kokkaat. Onko sä hyvä kokki? Tää taas on kakkonen jo. Ei! Aina noin. Okei. Tuliko hyvää? Sä katsoit sitä palovaroitinta ihan innosta. Tommonen. Erinomainen. Hyvä. Hienoa. Okei. Sinä nukut. Ja missä sun läksyt on? Taas täällä. Joo. Tee läksyt. Oot valmiina sitten huomista varten. Ok. Takuu tuoretta. Päivitetty jääkaappi. Selvä. Hei, miten sun...
Kun seurustele, tarkista kirjekaveri vastaukset. Onko sä saanut kirjekaveri? Pitää tsekata. Vildy tuli kotiin, sä oot ihan poikki, äkkiä nukkumaan. Vitsi, tää on kyllä jännä, että miksi toi menee aina tohon. Jaha. Lapsi huutaa. Ruoki, imetä. Keinuta, juttele, hystele, nuku. Ai että. Vildu oli selvästi tuossa valittamaan Jannelle, että hoida sä toi lapsi. Senköhän takia ne oli lykännyt se kehdonkin tonne Janne huoneeseen alun perin. Noin, läksyt tehty. Nyt, ollaanko me saatu kirikkaveri? Nuku, nuku. Eikö ole tullut vastausta? Tuo ääni oli vähän semmoinen Hakataan näppäimistöä vihaisesti. Oi! Riverviewissä on Simomon joki. Lähetetäänpä viesti sille sitten. Kirjoita kirje. Selvä. Miksi sä oot jotenkin niin tuskastuneen oloinen? Kirjoitustaito saatu. Saatu? Analysoi kirja, käytä observatoriota. Työstä rakettia. No sinähän tulet työstämään rakettia, kyllä. Päivitys. Jatka polttoainesäiliön laajentamista. Lapsesi huutaa. Vaippa on likainen. Ja nyt mä ajattelin sen syöttämään pullosta, vaikka piti imettää. Pääskin istuu tuolille ja valittaa, että sitä pissattaa. Selvä. Takaisin nukkumaan. Ei yritetä saada vauvaa vielä. Mä tiedän, sä haluat tehdä huonekalun, mutta pitää ensin nukkua ja pitää hauskaa ja kaikkea muuta. Okei. Onko sä nyt työstänyt sitä? Oot sä varmaan työstänyt sitä tunnin ajan jo? Tehny valmiiksi siitä. Sun pitäisikö mennä nukkumaankin, että oi, se oli särkyneen sydämen kuva. Se on vissiin yksinäinen raukka. Onko? Joo. Kova seurantarve. Sun käy asiat nyt tosi huonosti. No, me äkkiä. Ei, vessahätä on kyllä tärkeämpi. Ja sitten voisit niin kuin käydä vaahtokylvyssä. Saat hupia alas ja eiku ylös ja hei, Vildy. Vaihda likainen vaippa. Ruoki. Imetä. Hyppyytä. Sullakin on vessahätä kyllä, mutta ei nyt ehdi kaikkea. Äkkiä ruokaa sulle. Ja tossa. Syöt tuo. Oma leipäs vielä kaiken lisäs. Ja syönytkään silloin aiemmin. Ilmeisesti ei. Janski voi katsoa striimejä nyt sitten. Se on kyllä jännä, että striimien katsomiseen tarvii videopelitaitoa, mutta ei se mitään. Noin, sitten nukkumaan, kun saat tuon. Ei, se nukahti jo. Hopi, hopi. Oikean paikka. Joo. Vildyllä on nälkä. Janski tarvii hygieniaa itseensä. Oudosti sanottu, mutta asia tuli varmaan ilmi. Ja Roope siivoaa. Hyvä Roope. Toi ei näytä hyvältä. Mitäs teit? Ei kun kakkua. On se ihan jees. Mikroleivonnainen. Mä joskus tehnyt jotain semmoista mukissa tehtävää suklaakakkua. Se ei ollut mitenkään hirmu hyvää. Joo. Itkeeksi Janne unissaan täällä. Janne olisi kuulunut äsken. Moi ei. Sä tarvitsi kyllä paremman sängyn. Ei se tulee niinku hekottaa ja itkee samaan aikaan. Ehkä sun pitäisi jutella vaikka äitis kanssa. Mees herättämään lapsesia.
juttele sen kanssa hetki, koska muuten se on lohduttoman surullinen kohta. Moi! Piristä päivää. Kivasti saadaan rahaa kyllä noista tekijäoikeusmaksuista. Imartele. Paljasta mahtava keksintö. Ai, no ette te osaa päättää, istutteko vai seisotte? Tommosen keksit. Mikä ihme tuo oli? Janne on nero. Keskustellaan mielenkiinnon kohteista. Ei, tuo lapsi huutaa taas. Hei Janski, sä oot perheisäni. Vaihda vaippa. Syötä pullosta. Juttele. Kujerra. Okei. Okay. Keskustellaan syvällisesti. Ilmaistaan ihailua. Kehuskella arvosanoilla. No niin. Saadaanhan sitä seurajuttua vähän ylöspäin. Ei ole enää surullinen. Okei. Sun on kyllä käytävä nyt syömässä, koska tänään on jo lauantai. Ja meidän pitää tänään mennä sitten sinne johonkin. Mutta vielä nukkumaan. Nuku. Ai, se saanut syötyä. No. Syöt tuon, kun herät. Voihan meidän Jannea. Ja Roope on inspiroitunut. Se olikin nukkekodilla. Siistiä. Se haluaa jutella unelmista jonkun kanssa. Isukki. Kerro unelmista. Mistä meidän Roope unelmoi? Kato taas. Mennään kertomaan iskälle. Moi. Sä unelmoit siitä, että pissit housuus. Janskikaan ei voinut niinku kuunnella tuommoista unelmaa vakavalla naamalla. Mielenkiintoinen lapsi. Okei. Piirräpä ihmisiä. Sä haluais soittaa jotain soitinta. No et saa. Siskos on meidän perheen muusikko. Jaski, sulla on vessahätä. Mene sinne. Joo, eli sä oot saanut kaikki nuo jutut valmiiksi. Ja sun pitäis kyllä niinku... Komedia. Ei, tuota vaan. Komedia. Jo komediaesitystä. Tuota. Ehdit ehkä vielä tekemään sen. Eikö se ollut kuitenkaan? Ei, kun se pitää nimenomaan kirjoittaa ohjelma. Oi vitsi. Hei, joku on hajonnut taas. Tuoko? Joo. Tietenkin tuo. Oi ei. Voihan sentään. Joku on nyt myöhässä. No, mene töihin siitä. Ei se ollut kakkaan myöhässä. Joku puhelin soi vaan muuten vaan. Roope ei varmaan osaa. Ei se osaa vaan mostaa uuden. No Janne, tuu korjaamaan. Sun pitäisikö tehdä paljon? Ei, kyllä se on mainostussopimus. Otanko mä deodoranttivalmistaja jutun vastaan vai ei? Mä en usko, että se niiden tuote toimii, joten kieltäydytään. Yes. Fanit hurraa. Loistavaa. Ei, Janne. Tuu syöttämään pullosta. Hei. Vauhtia. Voi Roope, kun se ei osaa ilmeisesti antaa sille ruokaa.
Sikkee vieläkin. Noin, me käymään syömässä ja tuolla. Ei se itkee vieläkin. Apua, liian nopeeta menee. Juttele, kuiera. Ai se on taas likainen vaippa. Vaihda likainen vaippa. Oi ei. Hopi hopi. Hiku Janne pois edestä. Hiku, mikä sinä oot? Mee istumaan tuonne. Ja vaihda vaippa. Noi. Syö vielä jotain. Tarvitset ruokaa. Käy siellä suihkussa. Mä tiedän, että toi palkki ei ollut kovin matalalla, mutta ensi jaksossa sitä tarvitaan. Mainio maine pelaajien keskuudessa. Siistiä. Fanit pitävät pelaajista, jotka pelaavat pelaamisen ilosta eivätkä juokse rahan perässä. Se on ihan täysin totta. Kyllä. Ei kannata tehdä tämmöstä niinku pelkästään sen rahan takia. Vaan sen takia, että siitä tykkää. Okei. Joo, mutta ehkä me lopetetaan tämä jakso tähän ja ensi jaksossa sitten tosiaan Janne-painotteinen päivä. Se menee etsimään seuraa itselleen. Katsotaan, minkälaisia tyyppejä se löytää. Sai juuri tason 3 videopelaamisessa. No ihan hyvä juttu. Mutta joo, kiitos kun katsoitte ja moi moi!